Tänään luetaan mukuloille CoComelon potta-aika. JJ Juu. haluaa leikkiä. TomTom ja JJ ovat keksineet leikin, jossa lennätetään lentokoneita. Miten hauskaa! JJ ja TomTom leikkivät huoneessaan, mutta äkkiä TomTomille tulee kummallinen olo. Nyt ei voi hukata aikaa. Vessaan on pakko mennä. JJ odottaa uteliaana ovella. Mitä teet? Minne menit? TomTom kertoo JJlle, että hän kävi pöntöllä ja pesi kätensä sen jälkeen. JJ on mietteliäs. Kävin vessassa niin kuin isot lapset. Miten minä onnistun? Itse asiassa. Joo. JJ haluaa myös käydä vessassa niin kuin isot lapset, mutta hän ei osaa. TomTom näyttää hänelle potan. Potta. Istu potalle ja odota. JJ odottaa ja odottaa, mutta mitään ei tapahdu. Hän lähtee takaisin leikkimään. Tällä kertaa hän laulaa äidin kanssa. 1, 2, 3. Joo, joo, joo. Hetkinen. Näyttää siltä, että JJ:llä on outo olo. Mitä nyt pitäisi tehdä? JJ menee äidin kanssa vessaan istumaan potalle. No niin. Äiti sanoo lempeästi, että JJ:n pitää olla kärsivällinen ja odottaa hetki. JJ uskoo äitiä ja keskittyy. Tällä kertaa hän onnistui. Pissa tuli pottaan. Hurraa, JJ, nyt täytyy pestä kädet. Hyvin tehty. Jojo ja TomTom onnittelevat veljeään. JJ on oppinut käymään potalla. Äiti ja isi ovat ylpeitä JJ:stä ja haluavat antaa hänelle yllätyksen. Ison lapsen alushousut, jee, jee, jee. JJ on niin iloinen lahjastaan, että alkaa tanssia pottalaulun tahdissa. Koko perhe laulaa mukana. Keskeytä muut hommasi ja mene. Ja sitten vielä tuolta. Sen pituinen se. Tuolta. CoComelon potta-aika. Mikä kumma tunne iskee kesken leikkien? TomTom on jo isompi lapsi ja osaa käyttää vessanpönttöä, mutta JJ:n pitää opetella vielä potalle. CoComelonin kanssa arkiset askareet tulevat hauskasti tutuiksi. Hyvä. Semmoinen. Koko.